Ja tervetuloa Roitsu Vlogsiin, ja tänään meillä makuu testissä tämmönen Estrella Super Crunch. Tämänäköinen pussi tosiaan aika pienen olonen jotenkin. Montahan grammaa tässä on? 175 grammaa, eli ei ihan hirveän iso kokoinen. Super Crunch Cheddar Kermavilli sipuli. Tähän ei tarvii ilmeisestikään dippiä mukana, koska pitäisi olla itsessään tässä sipsissä niin sanotusti tämä kermaviilin maku. Sipulinen. Täällä lukee cheddar ja kermaviili ja sipulimakuisia rapeita maissisnäksejä. Nyt muistakaa rapeita, katsotaan onko rapeita. Semmoset sieltä, eikä ruveta testaamaan ja katsomaan, että mitä täältä oikein tulee sisältä. Oho. Nyt on semmosia, ihan kuin olis käynyt uimahallissa nämä. Siis todella juustoisa, niinku juustosnäksissä, mut semmonen pieni uimahallivivahus oli tossa alus. On niissä vieläkin, se on semmonen jännähkö. Ei kuitenkaan niinku peukalo alaspäin tuoksu, että kyllä se on niinku semmonen ihan ok tuoksu, vaikka vähän uimahallivivahta. Tämän näköistä sisällä. Mielenkiintoisen näköisiä. Tämmösiä todella laihoja suikuroita. Mitä? Mitä? Nää on aika koviakin vielä. Siis kattokaa nyt läheltäkin. Siis nää on niinku oikeesti aivan kivikovia. What the fuck? Ihan joku Harry Potterin taikasauva katkeneena. No ei vaan. Maistetaanpa. Nyt maistuu kermaviili sipuli heti alussa. Siis se on semmonen jauho tässä pinnalla. Todella hämärä koostumus, kun tää on oikeesti kovaa. Nyt on jo Voldemortin saikasauva. Ei silleen pahoja, mut mua vaan ärsyttää tää koostumus. Nää on ihan kivikovia. Näissä on joku outo kovuus. Itten voi oikein sietää. Eikä tää oo semmonen rapee, eikä rouhee, eikä rouskuva, vaan tää on nimenomaan vaan kovaa. Kuunnelkaa ne. Ei se ollu rouhee. Ei ne oo rouheita. Ihan kun kasan noppia olisi tiputtanut tähän pöydälle. Mä oon vähän pettynyt. Cheddar on semmonen erikoinen. Semmonen tasaisen maistumaton jotenkin. Tää juusto tästä niinku on tosi vähällä. Muutaman kun on syönyt, juusto katoo johonkin. Kermaviili pitää kyllä itsensä tossa hyvin pinnalla. Ja tää kovuus. Mä en voi mitenkään niinku tykätä tästä kovuudesta. Ihan kuin jotain luunpalasia täällä. Täällä ei täällä ole mitään luunpalasia, vaan nää on luun muotoisia palasia. Katsotaan nyt. Ja kovia. Randomilla ihan minkä muotoisia tahansa. Ja siis osa täällä on todella pientä. Siis niinku oikeesti pientä. Mitä tää on? Silleen kuitenkin tavallaan sopivasti laitettu tätä niinku juuston makua. Että tää ei oo semmonen överjuusto, mikä taas puskee joka paikassa sitä juuston makua. Et tässä nyt maistuu se kermaviilidippi. Myöskin cheddari, eli tavallaan ollaan nyt päästy siihen pisteeseen, että on lunastettu se juttu, mitä luvataankin. Mutta toi cheddari jotenkin jää laimeeks, sekä tää koostumus, tää on aika kova. En usko, että ostan seuraavaa pussia. Otetaanpa täältä tämmönen kourallinen, niin näette teki, että minkä näköistä settiä täällä niinku on. Tämmöstä tää niinku on. Aivan niinku ihme pampuloita ja pökäleitä. Siis ei tässä koostumuksessa ei ole mitään tolkkua. Paksuus saattaa olla tämmönen, tai saattaa olla vähän paksumpikin. Ootko sinäkin Savosta? Ei, minä oon tätä Pohjois-Pohjalla. Mä oon härmälän. No niin. En viitti syö loppuun asti. Toi koostumus häiritsee monin paljon. Mut ei oo pahoja, ei oo pahoja. Sormiin jää tosi vahvasti tämmönen kiva jauho, mausten jauhosysteemi. Muuten kyllä kokonaisuutena olisi ollut erittäin hyvä, mutta pikkasen cheddari jotenkin semmonen, että olisi vaatinut ehkä jotain kaveriksi se cheddari. Se jäi jotenkin silleen laimeeksi. Ja tämä koostumus, mikä täältä nyt tuli? Mikä täältä tuli? Siis mikä tää nyt on?
Tässä vähän paksumassa näkyy nyt tämä koostumus täältä sisältä, eli tämän näköinen. Nyt rupeaa olemaan aika lailla testattu. Uutuus Estrella Super Crunch, cheddar, kermaviili ja sipuli. Niin täytyy kyllä sanoa, että melkein jopa peukalo alaspäin, mutta se on semmonen aika tasainen. Toi koostumus on tosi epämiellyttävä, mutta ei ainakaan katkee tipattaessa. Ai niin, mut kun ei tarvi tipata. Joten siinä mielessä on kyllä todella erikoinen. Ei nyt jotenkin iskenyt tää kovuus meikäläisen. Tää sipsin koostumus kovuudessa suuremmat ongelmat. Siitä tippuu monta pistettä, koska se niinku miltä se rakenne tuntuu siinä sipsissä, niin se niinku pilaa täysin sipsin syönnin semmosen fiiliksen. Ja tää on kyllä niinku justiin täyttä kryptoniittia sinne fiilikselle ainakin omasta mielestä. Super Crunchy, arvosanat 2,5/5. Mutta se, jota ei haittaa tuo koostumus ja kovuus, niin varmasti semmonen maun puolesta semmonen jopa ehkä 3,5/5. Et muuten hyvä, mut koostumus pilas kaiken. Kyllä, nyt se on testattu. Käsi edelleenkin jäykkänä, niin joutuu tekemään välillä vähän näitä makuutestejä, joten jotkut näitä pyytää, niin mä teen ihan vaan teille. Suurin osa luultavasti ruokavideoiden perässä. Kommentoi sinäkin, minkä takia olet tilannut tämän kanavan. Mä jotenkin niinku keskityn näihin uutuuksiin, koska kaikki vanhat on jo varmaan kaikki jo kerennyt maistaa, joten uutuudet kiinnostaa aina ja mikäpä sen kivempaa kuin katsoa täältä meikäläisen kanavalta, että miltä ne maistuu. Mutta tämmönen video tällä kertaa. Laita kommenttia, jos oot itsekin maistanut näitä, mitä mieltä olit. Muista tilata kanava. Tulossa vielä järkyttävästi kaikkea herkkusettiä ja ehkä myös sit sitä terveellistäkin ruokaa nimittäin. Sitäkin on kysytty. Pystyykö tällä kanavalla olla terveellistä ruokaa? Se jääköön nähtäväksi. Eikä tässä muuta ihmeellistä, Roitsovoksi kiittää ja kuittaa näihin kuviin ja näihin tunneliin. Guardian, divisa. Tomita läppää.